sitten taas tuosta käyntiin Prius Plussa, jonka mittarista on kyllä tosiaan aikaa joulukuusi, kun auton käynnistää. Mutta sieltä ne tärkeimmät lukemat tulee, josta muuten näkee, että tähän mennessä vajaa 3000 kilometriä ajettu startin käyttötesti Priuksella ja 6,2 on tämän matkan keskikulutus. Ja polttomoottorikin nyt pärähti käyntiin, auto on sen verran kylmä ja akun virta ei riitä, vaikka näyttää, että avustussa ihan kohtuu paljon nyt virtaa on, mutta silti nyt sitten järjestelmä katsoo, että on järkevää vähän aikaa käyttää tuota polttomoottoria. No äsken tuli justiinsa tuon Mazda 6 ja sitten tämän Prius Plusan mittaristoja ja ohjaamoilmeitä vähän vertailtua. Ja, tai no ei voi sanoa mittaristoja, mutta ohjaamoilmeitä kaiken kaikkiaan. Ja itse en tässä vuosien saatossa, kun näitä startin testejä on tullut tehtyä, niin on ollut tuon keskimittaristo, mikä suuri pani, mutta täytyy sanoa, että tässä Prius Plusassa se ei ihan hirveästi haittaa, ja siihen on olemassa kaksi syytä. Tai oikeastaan voisi sanoa kolme syytä. Ensinnäkin niin toi hudi, eli nopeuden näkee fiksusti tuolta lasista edestä, ja sehän on kuitenkin se kaikkein tärkein juttu, että tietää, kuinka lujaa ajaa. Sitten toinen juttu on se, että mittariston nämä elementit täällä Prius Plusassa on kumminkin sen verran selkeät, että tuoltakin löytää ne tarvittavat informaatiot, vaikka siellä aika paljon sitä informaatiota onkin. Toki siihen vaikuttaa myös se, että noi grafiikat ja elementit on aika tutut, kun siinä Priuksessa, joka käytettynä meillä oli 2,5 vuoden verran käytössä ja käyttötestissä. Ja sitten kolmas juttu on se, että tällä autolla ajaessa enemmän kiinnittää huomiota tuohon kulutuslukemaan, joka nyt sitten todella tässä on siis koko tämän vajaan 3000 kilometrin keskikulutus, mutta tuolta jos sitten otetaan, täytyy mennä tonne noin ja nyt me saadaan tosta, niin jos oli toi 0,0 joka tuossa oli, eli nyt tämän äskeisen käynnistyksen jälkeen oleva tilanne, joka on 0,0, vielä ei ole kulutusta, koska ollaan oltu akulla, vaikka se polttomoottori vähän siinä olikin käynnissä, niin se ei ainakaan vielä tuossa lukemassa näy, varmaan näkyy sitten, kun lähtee liikkeelle. Ja näkyykin itse asiassa, se lukema onkin aika, varsinkin näin talviaikaan, tuntuu olevan aika hurja se lukema, kun lähdetään liikkeelle. Voi olla joku melkein 40 litraa keskikulutus, mutta se laskee hyvin nopeasti, varsinkin jos todella viitsii nähdä vähän vaivaa. Eli ensinnäkin ajaa silleen siististi, ja sitten toinen juttu, että täältä vähän käyttelee sähköllä, eli pistää EV:tä päälle, jolloin auto on sähkökäytöllä aina silloin, kun akussa on vaan virtaa ajaessa ja paikallaan ollessa, ja se tietysti vaikuttaa suoraan siihen kulutuslukemaan, että kuinka pienellä tämä menee, ja sen todella pystyy niin aika lyhyelläkin matkalla tuon keskikulutuslukeman sille kyseiselle matkalle laskemaan aika alas. Sanotaan 5,8 tosi usein on meikäläisellä 5,5:kin on päässyt joskus jopa 5. Eli silloin kun puhutaan kumminkin ihan kunnonhukoisesta 7-pakkaisesta tila-autosta, niin puhutaan aika maltillisista lukemista.